Mahtavaa. Mä oon Tuomas Naso ja... Mä oon Jari Astolo. Mä oon Saara Arnison. Mä oon Eemi Niemikotti. Ja mä oon Marin Koukas. Ja meidän jää tämmönen design-kirppis tuohon Granin kauppakeskukseen. Elikkä design-kirppis Kauniaisissa. Kauniaisissa on paljon rikkaita ihmisiä. Ne käyttää design-vaatteita. Ja muutenkin niitä on jo rikas, on varaa merkkivaatteisiin. Aika monella maailmalla on merkkivaatteita, niin kuin oikeastaan kaikilla. Ja ne haluaa niitä lisää, ja ne välillä kyllästyy niihin omiin vaatteisiin, niin ne voi tuoda ne meidän design-kirppikselle, ja me voidaan myydä ne, ja sit sieltä saa myös uusia vaatteita. Eli sä pääset sieltä sun merkkivaatteista eroon, ja muista siisteistä vaatteista, ja sit sä parhaimmassa tapauksessa saat sieltä vielä uusia. Ja ideana oli, että se olisi tämmönen pop-up myymälä, että joko se olisi niinku tämmönen parin päivän homma, tai sitten se olisi niinku, meillä olisi siinä on se Finlayson, niin sitten me voitaisiin olla se sentiala siinä. Mutta se on sitten tulevaisuuden homma. Ja sitten me vielä kaiken lisäksi palvellaan myös ruotsin kielellä, koska Granissa on myös paljon niitä asukkaita, jotka ei oikeasti puhu suomea. Niin me palvellaan myös ruotsin kielellä, että se ei ole meidän ongelma. Joo, ja me pyritään markkinoimaan meidän idea monella eri tavalla, että me päästään vähän eri ikäryhmiin käsiksi. Ja totta kai me käytetään sosiaalista mediaa, niin kuin tuossa näkyy, sitten Instagramia ja Facebookia. Ja sitten totta kai myös niin kuin ihan normaalilla tavalla, että me pitää saada mainoksia sinne jonnekin ilmoitustauluille ja bussipysäkeille ja näin, että me päästään ihmisiin käsiksi myös tällä tavalla. Ja noissa Facebookin kustannarioissa on mahtavaa mainostaa. Siellä on paljon niinku tämmösiä vanhempia perheenäiteitä, että sitten voi saada semmoisen fiiliksen, että ei vitsi tuolla meidän pojalla niin paljon kuin turhia merkkivaatteet tuossa vaatekaapissa, että nyt pääsee niistä eroon ja saa sieltä siitä vielä vähän rahaa. Se on niinku, musta tuntuu, että sieltä saisi niinku paljon hyvää asiakaskuntaa. Joo, ja sitten tässä voisi myös olla mahdollinen yhteistyö tuon Granny Worksin kanssa. Ne voisi toimia tosi paljon taloudellista tukea. Joo, taloudellista. Sitten myös niillä on aika paljon somekanavia, esimerkiksi Instagram-tilejä, niin niitä myös saataisiin parantaa mainosyleisöä. Ja sitten totta kai sen takia tulisi tämä markkinoista helpompaa. Ja ainoa viimeksi tässä olisi meille, että Granny Works todennäköisesti ottaa sitä pienen siivun. Joo. Eli vielä siihen ideaan lisään, että niinku, sanotaan Granny kauppakeskus, niin mä en tiedä, onko se oikeasti kauppakeskus, koska kun mä niinku kuulen kauppakeskus, niin mulla tulee semmoinen fiilis, että niinku, okei, mennään shoppailemaan. Mutta eihän tuolla Granny kauppakeskus ole niinku yhtään kauppaa. Et mä niinku ymmärrän, että siinä ei niinku mahu hirveästi mitään kauppoja, mutta mun mielestä tää kirppis voisi tulla siihen niin hyvä lisä. Et sit se toisi sinne niinku niitä kirppiksen asiakkaita, ja sitten kun ne käy siellä, niin sitten kappas vaan mulla tuli nälkä, niin nää vapasin syödä. Ja näin. Kirppiksen plussa toisi se, että ekoteko, koska siinä kierrätetään, ja samalla menisit niinku, sä pääset turhista vaatteista eroon, niin sä löydät uusia laatteita, ja se on niinku hyväksi tulevaisuuden kannalta. Ja me saataisiin kauppakeskus Graniin lisää kävijöitä ja mahdollisesti just niitä nuoria. Just näin. Mahdolliset ongelmat olisi noin työntekijät, että missä se kauppa tai siis se kirppis sijaitsisi siellä kauppakeskuksessa ja että saadaanko vielä riittävästi vaatteet sinne myyntiin. Joo, ja sitten se meidän mahdollinen kilpailija on se Lafkan siinä aika lähellä, mutta sitten taas siellä myydään vähän kaikkea niin kuin lasten urheilunäköisesti, esimerkiksi luistumista ihan niin perusvaatteisiin, mutta me niin keskityttäisiin näihin vaatteisiin, siisteisiin vaatteisiin ja asustuksiin, että niin meillä olisi se vaateidea ja ei niin kuin kukaan nuori oikeasti käy niin kuin shoppailemassa siinä Lafkanissa. Jos ne haluaa niinku vaatteita, joita ne oikeasti myös päällä, niin tulisi meidän design-kirppikseen. Joo, ja me sitten testittiin meidän ideaa silleen,
tehtiin sellainen kysely, mikä me sitten lähdettiin Ukrainien kokeilaisille. Ja me saatiin siihen 68 vastausta. Ja me kysyttiin niiltä opiskelijoilta, että voisiko ne myydä niiden omia vaatteita meidän kirppiksellä. Niin kuin tuosta ekasta kuvasta näkyy, niin tosi moni vastasi, että voisi myydä. Sitten toinen kysymys oli, että kävisitkö sen kirppiksellä, jos sellainen tulisi. Ja siihenkin suurin osa vastasi, että kyllä kävisin. Niin, niin kuin näette, niin molemmissa on vain neljäsosa vastaus, että ei. Hyvä. Ja pois me vielä sitten minä menen prototyypin pariin. Siitä mä vähän pohdistun vielä, että nyt kun meillä on tämmöinen moderni ongelma ja tämmöinen niin moderni esitys, niin sitten meillä on myös aika moderni prototyyppi, mitä ei varmaan ole ennen nähty missä. Eli mennään tänne Minecraftin pariin itse asiassa. Monelle tuttu peli. Monia pelannut, mutta täällä on paljon niinku tosi paljon hienoja asioita. Mä oon nähnyt niinku ihmiset on rakentanut vaikka mitä. Ja nyt meillä on taas niinku pieni kauppakeskus Grani prototyyppi. Ja niin kuin näette, niin ollaan tuossa sisäänkäynnillä. Mennään tästä näin eteenpäin, niin vasemmalla heti näkyy tuolla K-supermarketti, siellä on keskulogo ja oikealla Robert Scopi ja siellä on pöydä. Eli ihana olisi, että se meidän kirppis olisi tässä jossain keskellä aluksi. Tai sitten joku se olisi siinä pop-up-vyyvässä, missä se pinnis on verrattuna. Ja tää on K-supermarketti ja tuossa on noita liikkeitä tässä sivussa. Vanhaa puolta me ei rakennettu, koska se on vähän turvallisesti näin. Ja tuossa on kotipizza, ja on kotipizza välitti, että pizzaa tarjolla. Ja tässä näyttää tuon K-supermarketin. Eli ideana olisi, että jokaisella on tässä käyvällä. Ei välttämättä näin laajasti, kun se on. Siellä näette asiakkaita ja myyjiä. Että jokaisessa tässä keskellä ei tietenkään näin valtavasti, vaan me aloitetaan tuossa pienestä ja katsotaan, että miten se toimii. Ja sitten mahdollisesti, jos se vaikka räjähtää ja se toimii tosi hyvin, niin sitten laajennetaan siihen pop-up-liikkeeseen. Joo, loppuu vielä. Jos mä otan tuohon, niin pieni ilotulitus. Tää kruunaa meidän esityksen. Kiitos paljon. Kiitos, että kuuntelitte.